give you all honor and all glory tonight. Anna me kaikki kunnian sinulle. Kiitämme sinua, Jeesus, kaikki voimasta ja Pyhän Hengen lähnäisyydestä ja Hänen rakkaudesta. Kiitos, kun vapaudat herätyksen. Herätyksen tuli meidän sydämessä. Ja kaikki henki tulee tänään sinun läsäisyydestä. Avaa tuli taivas Suomen yli. Kosketa Kristuksen kroppaa herätyksen tulella. Kaikki pastori ja saarnaaja on sinun kanssasi. Ja joka uskovainen olla kantaa tämän herätyksen tulen. Kiitos, kun sanoit, että tahdot, että sinun henki tulee kaikkien ihmisten päällä, kaikki lihan ympäri. Tänne otetaan vastaan Pyhän Hengen läsnäolon. Kiitos, Isä, että täytät maailman sillä, mitä olet sanottu. Kiitos, kun muutat meidän omaa elämänsä sinun läsäisyydessä Jeesuksen nimessä. Halleluja. Glory be to God. Kunnia Jumalalle. Kuka oli täällä eilen? Se olisi täällä eilen. Että me katsomme eilen, että miten tunnistattaa herätyksen. Koska helluntaipäivän jälkeen, kun Jeesus Jumala teki se, mitä Joelin profetia oli. Sen hetken päästä se sana tuli, että miten täyttää Pyhällä Hengellä. Se tultiin vastaan, otettiin vastaan. Ja katsottiin, että et voi ottaa vastaan mitään, jos et tiedä, mikä se on. Me katsottiin herätyksen. Katsottiin herätyksen siinä tavalla, että mitä ymmärrän, miten se alkaa. Mä rakastan sen, että opettaa teille, että opettaja, jos voisin, että mä voisin saada teille 3 kuukautta herätyksestä. Se on mahdollista. On mahdollista, että voit kuunnella kaikki nämä herätyksen saarnat joka ilta. Mitä sinä sanot? Mitä se on mahdollista? Teen näin kuin näillä DVD:n kautta. Teidän huumori on vähän hidastaa. Näin mä jään tänne näillä DVD:iden kanssa, että se viesti menee teidän kanssa mukaan kotiin. Otin niin monta DVD:tä mukaan, että oli mahdollista. Mikä oli silloin Elmhurstissa, että tapahtui siellä. Osta niin monta kotiin, kun on mahdollista. Kun ostat tämän, minä annan sinulle mahdollisuutta, että saat kopioida niitä. Sinä saat kopioida niitä niin monta kuin tahdot, niin kauan kuin sä et myy niitä. Mä en tahdo, että sä seisot täällä huomenna kirjapöydällä ja myyt mun CD:tä omalla kopiolla. Ei. Sä oot totta kai niin monta siunata tällä CD:llä kuin DVD:llä kuin mahdollista. Olen ymmärtänyt sen, että herätys pitää ottaa kiinni, että se ottaa vastaan. Kristuksen kropassa
Me en oteta mitään vastaan, jos me ei tiedetä, että se on Jumalan tahto. Ja Jumalan tahto tulee Raamatusta, kerrotaan Raamatusta. Että uskoo siihen. Raamattu sanoo, että usko tulee siitä, että kuulee Jumalan sana. Yksi asia on, että ymmärtää päällä herätyksen, joka on herätys. Mutta että saa ymmärtää sen herätyksen. Se on, että sä olet teroittinen kristitty, että sä kannat sen herätyksen, et vaan tiedä, miten se toimii. Ja Jumala tahtoo, että me kaikki ollaan kantajaa herätyksen kautta. Jos katsot näin, mitä on tapahtunut, kaikki nämä herätykset on ollut, mikä on koskettanut tätä maailmaa viimeiset vuodet. Tiedätte, kaikki olivat enemmän kuin kaksi iltaa. Ehkä meni 3 vuotta. Parantumisherätys 50-luvulla. Oli 3, 4, 5, ehkä 10 vuotta. Karismaattinen herätys on käynyt jo monia vuosia. Joka herätys, mitä sä luet niistä, ne ei tapahtunut. Ei tapahtunut yhden yön aikana. Se tapahtui koko ajan. Että se muutti kristin ruumissa. Kun kuuntelet näitä vanhoja herätyssaarnaajia, nämä isommissa hellantulaisherätykset, baptistien herätys. He kertovat teille, mitä minä kerron teille nyt tällä hetkellä. Historiassa, jos ostat kirjoja herätyksestä, sinä ymmärrät, että tämä läpimurto ei tullut vasta kuin viikko 4, 5, 6, 9. Jerusalem, ne rukoili 10 päivää, sitten tuli se herätys. Sen unohdit jotain. They were under the influence and the teaching of Jesus Christ for 3 years before revival. Unohdit jotain, ne oli Jeesuksen opetuksesta 3 vuotta sen aiemmin. Älä kerro minulle, että ne vaan rukoille 10 päivää, sitten oli herätys. Älä kerro minulle, että se oli 10 päivää ja sitten oli herätys. Kun istun paras raamattukoulussa 3 vuotta, eikö ole rakastunut istua siellä Jeesuksen jaloilla ja kuunnella, kun hän kertoo sen sanan? Meitä valmistuttiin 3 vuoden aikana. Ja meillä on seurakunnissa 2-3 kuukautta, nyt tämä herätys tapahtuu. Ja meillä on niin kesällä usein kesäkampanja, sitten meillä on viikon kokouksia, nyt tapahtuu jotain. Totta kai ne on kaikki mahtavia tapahtumat, mutta meidän pitää ymmärtää, että muuttuu. Että muuttua ei tapahdu yön yli. Jos olet ollut siinä erämaalla koko elämäsi, niin Jumalan ongelma ei ole, että ottaa sinua siihen hyvän maahan, vaan että saa sen erämaan pois sinusta.
And we have been in a mentality that there is no revival for the last I don't know how many years. Meillä on ollut sellainen mentaliteetti, että ei ollut mitään herätystä monen vuoteen. So when somebody shouts revival, ja kun joku sanoo, että herätys, then all our system starts to act. Ja kaikki meidän vastaaminen. Ja kaikki vastakyky rupeaa sanomaan vastaan. Ja kaikki meidän, mitä tapahtumat rupeaa sanomaan, että ei voi olla näin. Jos sinulla on nälkä herätyksen, niin ota joku näistä DVD:istä ja katso sitä uudelleen ja uudelleen ja uudelleen. Kerron tunnistuksen pastori, mikä oli Saksasta. Hän on kirkko, missä on 25 seurakuntalaisen laittoi sellainen iso kuvan sinne seurakuntan eteen. Ja hän näytti näitä kokouksia uudelleen ja uudelleen ja uudelleen. Ja sitten mä saan sähköpostin häneltä. Pastor Jens, kerro, mitä tapahtuu. Yhtäkkiä kaikki ihmiset tulee Pyhän Hengen alta. Voidon alle. Ja niitä kastetaan Pyhän Hengellä. He saavat iloa ja rohkeutta. He kertoo minua toisesta sähköpostista. Meillä oli valtava herätyskokous siinä lavalla, kun me katsottiin DVD:tä. Ja kaikki ne kristityt meidän kaupungista, he tulivat siihen, että he voisivat puhua sitä vastaan. Ja he kertoivat siinä sähköpostissa, kun he istuivat siellä 40 minuuttia, yhtäkkiä ne kaatui Pyhän Hengessä kautta. He vaan tippuvat. Kuka ei koskenut niitä. Ja he makasivat siellä lattialla. Ei ollut ketään, mikä voi ottaa niitä vastaan. Ja 2 tuntia myöhemmin. Ne vielä makaa siellä lattialla. Ja 2 tuntia vielä sen jälkeen, kun meillä on kokous loppunut. Ne vielä makaa siellä lattialla. Puhuvat kielillä. Ne kirjoittaa minulle. Seuraava aamulla ne vielä makasivat siellä lattialla ja puhui kielillä. Minun rakas ystävä. Herätys on valtava, mutta sitä pitää ottaa vastaan. Jos et ottaa vastaan mitään, mikä Jumala, et usko, että Jumala tahtoo antaa sinulle, niin osta niin monta, osta mahdollista. Kaikki saanat on englanniksi ja niitä on käännetty ruotsiksi. Mä tahdon ostaa kaikki. Kaikki, jos ostat 10, saat 3 ilmaiseksi. Ja jos saat 5, niin saat 1 ilmaiseksi. And I don't know if those who's going to help you to get them, they can find out how to do that. Or probably they can. You just let it be. They will work it out. Anneli auttaa siinä. Minä olen yksi täällä mun kädessä. And this one is how faith releases revival. Tämä on, mitä usko vapauttaa herätystä. Kuinka monet on nähnyt tämän? Kuka, kenellä ei ole tämä? Oh, you don't have it. That is yours. Se on sinun. Täällä on sinun. So my friend, joten minun ystävä, minulla on ehdotus. 10 on liikaa. 10 pala on liikaa.
edellisessä. Niin ostetaan 3-4 henkeä yhdessä, niin ostetaan ne yhdessä. Ja sitten ne te vähän niitä vaihdatte siinä välistä. Se on tosi helppoa. Nyt oli hiljaa. Te olette vielä niin hiljaisia. Mun pitää tottua tähän, että kaikki on niin hiljaisia. Ja sitten minulla on täällä kärsä. Minulla on mainos, avoinen johtajuuskonferenssi 17-19 marraskuuta Kööpenhaminassa. Ja tämä yhdistys, mikä teetetään Mission in Europe. Ja monet pastorit koko Euroopassa tulevat tähän konferenssiin. Ja tämä koko konferenssi kertoo siitä, että miten saa sen herätyksen Eurooppaan lähtemään käyntiin. Jos sinä tulet sinne, niin se on, että miten herätys saa käyntiin Suomessa. Olen iloinen, että jos sinä olet jos johtavuusasemassa, ehkä katselet jotain, sinä etsit jotain. Jos etsit jotain, niin, tahdo, niin etsit jotain johtavaa. But from the 17th to the 19th, you are warmly welcome in November. Ja sitten minä tahdon pyytää sinua tulemaan raamattokouluun Kööpenhaminaan. Tämä raamattokoulu ei ole niin kuin kaikki muut raamattokoulut. Meillä on ollut täällä jo 20 vuotta, yli 20 vuotta. Ja meillä on ollut tosi monta skandinaavisia oppilaita, eurooppalaisia opiskelijoita. Yksi vuosi meillä on 92 kiinalaisia siellä. Meillä on ollut niin monta erilaisia kansallisuuksia siellä, että jotkut teidät tahtois tulla sinne ja toivon, että joku teistä tulee sinne istumaan tämän voitelun alle. Jos ette tiedä, mitä tehdä ja olet laiska ja tahdat tuhlata yhden vuoden, silloin sä et voi tulla. Jos et tahdo antautua Jumalalle, enkä tahdo herätyksen, niin älä tule siihen. Tahdo antautua Jumalalle, niin jos et tahdo antautua Jumalalle, niin älä tule. Jos et tahdo antaa tämän raamatokoulu on vain heille, joilla on nälkä ja odottaa, että herätys tulee. Tämä raamatokoulu on siihen, että sulla on sydämessä semmoinen syvä halu, että tahdot tulla raamatokouluun, että tulta, että mun on pakko mennä sinne. Silloin sä oot tervetullut tähän kouluun. Tämä koulu on alkanut tänä vuonna, mutta voit kirjoittaa siihen syyskuussa ensi vuonna alkaa uusi koulu. Meillä on myös mahdollisuus auttaa, että löydät semmoinen huone.
stop announcing things. But the last thing I want to tahdon kertoa teille, is that when this revival starts, kun tämä herätys alkoi siellä Älmhultissa Ruotsissa, I did everything I did through the Scanfield ministry. Minä tein kaikkeni Jen Skanfjeldin ministerin kautta. Eihän se herätys kuuluu vain yhdellä hengelle. Herätys kuuluu Jeesus Kristukselle. Ja siitä pitää kantaa kristitty kropassa, Kristuskropassa. Se oli aivan mahtava voitelu siellä Ruotsissa. Me päätimme, että me ei tehdä tämä Jens Garnefeldin kautta. Me startattiin semmoinen kuin Mission in Europe. Tämä on semmoinen mission, missä on monia pastoreita yhdessä Euroopassa. Ja me uskotaan, että nyt on aika nähdä Euroopassa herätystä. Olisin tosi innolla, jolle tahdot olla meidän partneri. Aukaset vaan tämän ja vaan täytät tämän paperin ja revit sen irti. And then you can give it to the ushers or down at the book table. Voit antaa sen heille, mikä istuu siellä pöydällä siellä takana. We need as many as possible to stand with us in prayers. Me tarvitaan niin monia mahdollista, että on meidän kanssa rukouksessa. Me tarvitaan teidät niin kuin rukouspartnerina. Me tarvitsemme sen, että te rukoilette, että herätyksen henki järkistyttää Eurooppaa. Ja jos Jumala puhuu silloin, että voitte taloudellisesti myös auttaa meidät, niin teen niin. Olen tehnyt paljon työtä Afrikassa ja mulla on ollut saanut kunnian puhua 100 000 ihmiselle Afrikasta, mutta tehdä semmoinen crusade. 10, voit tehdä kampanjan 20 000 eurolla. Mutta jos tahdot tehdä semmoinen kampanja Euroopassa, mennään Tukholmaan, tehdä semmoinen iso semmoinen kampanja siellä Globenissa ja laittaa koko Tukholma posterilla ja mainoksilla. Mä puhuin pastorin kanssa Tukholmassa. Hän on tehnyt tämän yksi ilta Saturday Helsingin kanssa. Tiedätkö, kuinka paljon niitä pitää maksaa yhdestä illasta? 2 miljoonaa kruunua. Yhdestä illasta. I want to have 6 weeks revival. Ja minä tahtoisin 6 viikkoa herätystä. Mutta sehän on tosi kallista. Olen samaa mieltä. Minun ongelma on. Sama, että nämä on mun housun taskussa ei ole rahaa. Sitten minä lähdin menen Berliinin. Ja minulla oli voimakas voitelu siellä. Voimakas kokous. Ja kaikki pastorit tulivat, tuu tänne ja pidä herätyksen. Ja mä menen sinne takaisin nyt joulukuussa. Ja ison asian. Mä katson sellaista stadionta siellä Berliinissä, mikä on ehkä 7 000 ihmistä. Kuinka paljon se maksaisi, jos mä vuokrasin tän? 50 000 euroa per ilta. Se on tosi kallista.
mission Euroopassa. Se on Kristuksen ruumi, että me ymmärtämme, että nyt on aika, että me herätämme tätä maata. Eurooppa. Meidän pitää myös ymmärtää, että se on kallin paikka pitää herätystä maailmassa. Wenhin oli Kööpenhannissa ja hän oli 4 päivää foorumissa. Ja se maksoi noin 1 000 000. Sillä 1 000 000:lla hän olisi voinut pitää 10 kampanjaa Amerikassa ja 20 000 ihmistä joka kokouksessa. Eurooppa on tosi kallis. Sen takia, jos Jumala puhuu sinulle, että auttaa meitä taloudellisesti, me ollaan tosi iloisia Jumalalle siitä. Kun mä uskon, että on aika meillä, että me herätämme Eurooppaa. Eikö se olisi ihanaa, että me voitaisiin ison sporttiareena täältä ja pitää semmoinen strategia siitä. Ja koko Suomi. Ja otetaan kaikki ei-uskovia siihen rakennukseen ja pitää siellä herätyksen. Ja siellä, että kaikki pelastuu ja ihmeitä tapahtuu. Kiitos, kun te olette niin innostuneet tästä. Olen tosi iloinen siitä. Jos Jumala puhuu siitä, niin mene hakemaan tätä. Jos se Pyhä Henki puhuu, niin anna sen johtaa sinne. Jumala Isä, tänään kiitos, että kosketat meidän sydämet. Kiitos, että me muutumme sinun läheisyydessä. Minä pyydän sinua, Pyhä Henki, että anna tämän herätyksen tuli tulla meidän Jeesuksen nimestä. Annamme kaikki kunnia sinulle. Ylistämme sinua. Avaa Raamattu. 1 Johannes 2.3. 2. Johannes 1.2. The Bible says there when John speaks. Kun Johannes puhuu. But you have an anointing from the Holy One. Mutta sinulla on voitelu pyhästä hengeltä. Ja et tunne kaikkea. Jos Jumala, Raamattu sanoo, että sinulla on voitelu. Se sanoo niin Suomessa tai Ruotsin Raamatussa. 1 Johannes 2:20. Raamattu sanoo, että sinulla on voitelu. Sinulla voi olla voitelu, että olet syntynyt uudelleen. Te olet täynnä pyhällä henkellä. Kun hän sanoo, että hän on rakkaustasi. Hän puhuu näille kaikki ihmisille, jotka on uudelleen syntyneitä, jotka on kastettu pyhällä henkellä, jotka on täytetty pyhällä henkellä. Kaikki uudelleen syntyneet on voitelu. Sinä jo kannat Jumalan läheisyyden, läsnäolon. Sinä olet jo temppeli, missä Jumala on manifestoinut sinä itseäni. Raamattu sanoo, että sinun sisämissä pitää virrata elävää liikaa
vettä. Jumala ei käytä, vaan jotkut tietävät. Hän tahtoo, että kaikki me virrataan pyhällä hengellä. Hän tahtoo, että kaikki antaudumme pyhällä hengellä, että me voidaan virrata siinä kaikki ylmäisyydestä. Hän tahtoo, että me annetaan sen hänen valtavuus, kauneus kaikille. Ja Raamattu sanoo, että meillä on kaikilla se voitelu. Voitko hymyillä sinun, naapurille sanoa, että virra sinä sun voitelusta. Se ei ole tunne. Se on totuus. Se ei ole mikään tunne. Sinun ei tarvitse tunneta, niin kuin, että mä oon voideltu. Ei sinun pitää saada sinulta kylmät väret. Ei sinun pitää niinku täristä. Raamattu sanoo, sinulla on se voitelu. Ja minä olen kysymys sinulla, ystäväni. Mitä sinä teet ilman sitä voitelua? Mä käytän sitä voitelua siihen, että mä voin laittaa TV:n päälle. Mä käytän myös sitä voitelua, että mä voin avata jääkaappin ja pistää sen kiinni. Naurit varmasti elämässä Jumalan kanssa. Nautit varmasti elämäsi Jumalan kanssa. Minä olisin varma, että nautit Jumalan kanssa. Pyhä Henki ei tule henkilön päälle. Ilmatte, että saa sen voitelun sanomalla. Jumala ei anna sitä, vaikka se on niin vähän hauskaa. Hän voitelee sinua, että voit olla kantaja siitä herätyksen kanssa. Jos et ymmärrä, miksi mua on voideltu, niin sitten olisi vaikea, että sun kanssa olla sen virrata sen mukana. Kun me katsotaan herätystä, niin me nähtiin, että se oli, on mahtava liike Jumalalta. Me ymmärrettiin myös, että Jumala sanoi, että sisimmästäsi tulee virtaava pyhä henki, elävää vettä. Ja kun me ymmärrät, että meillä, nyt me ymmärrän, että meillä on voitelu, että jos me ollaan uudelleen syntyneitä, me ollaan täydetty pyhällä hengellä. Raamattu sanoo, että minulla on voiteltu. Sen takia tanssit jo. Sen takia sinä huudat. Sä sanot, yes, ihanaa, minulla on se voitelu. Glory! Minä sanasin Bronx New Yorkissa. Se oli musta kirkko. Se oli tuhansia siellä. Ja mä sanasin kattoon saakka. Ja mä annoin niille kaikkea, mitä minulla oli. Mä huusin niin lujaa, kun koskaan olisi voinut kuvutellakaan. Mä voin antaa sellainen esimerkki. Älä yritä sitä. Näin minä saarnasin. Tänään minä vaan puhun teille. Ja mä antoin olla täydellä vasaralla. Ja mitä ne ihanat mustat ihmiset, ne nousevat ylös ja ne huusivat minulle takas. Come on, Pastor Jens. Teet hyvin työtä. Ja yksi pastori sanoi, että voit tehdä paremmin kuin tätä, Pastor Jens. Mä huusin takia, mä yritän.
Church is wonderful. Kirkko on mahtavaa. We need more of the anointing of the Holy Spirit. Me tarvitaan enemmän Pyhän Hengen voitelua. Me tarvitaan enemmän Pyhän Hengen voitelua. On aika, että me Suomessa ollaan täydessä Pyhällä Hengellä. Älä ole tyytyväinen, mitä Jumala teki siinä lailla 70- tai 80-luvulla. Mutta vedä sitä voitelua, mitä sinulla jo on. Behold how good and blessed it is for brothers to dwell in unity. Psalm 133. For it's like the precious oil upon the head running down the beard of Aaron running down the edge of his garment. There's the new bar, only a behooded, so in a nearly shake the arrow It is like the dew of heaven. Miten hyvää ja kaunis onkaan veljesten yhteinen sopuisa elämä. Se on kuin kallissa tuoksu yli, joka valuu hiuksen parralle, Aaronin parrorilla, ja sitä hänen viittansa reunuksiin. Se on niin kuin aamukaste, joka järminettä laskeutuu Siinonin huipulle. Siinolle Herra on antanut Siinoksen, siellä on elämää, ikuinen elämä. Psalm 133. Tänään opetan, että me saadaan, eilen me opetettiin, että me otetaan vastaan sen. Minä inspiroin sitä, että miten se irtautuutaan. Ja huomenna opetan, miten pitää sen ja ettei kasvattaa sen herätyksen. Onko ihanaa, kun veljet ovat yhteisopussa. Hän antoi tuoksun öljyä Aaronin päällä, joka meni alas hänen parran kautta. Niin kuin Aaron kasvi. Minä sanon pakko, että nähdään, kun Jumala sanoo, minä komennan sen siunaksen sinun yli. Me rukeillaan, että Jumala siunaa meitä. Mutta Jumala sanoo, se on paikka hänessä. Jossa hän itse, ilman että sinä kysyt, komentaa hänen siunauksen. Se on sinun aika saada sen siunauksen. Otat sen vastaan sen siunauksen. Koska Jumala tulee komentamaan siunauksen Suomen yli. Koska se voitelu tulemaan hänen kropan yli, ruumiksen yli. Kuinka mahtava on, kun veljesten yhteinen sopussa elämässä. Jokaisen paikassa, jossa herätys alkaa. Se alkaa siinä, missä me kaikki ollaan yhdessä. Me ymmärrämme, miksi me ollaan kirkko. Meillä ei ole ymmärtänyt tätä, miksi meidän pitäisi tehdä näin. Koska me ollaan kirkko, mitä pitää kritisoida kaikkien toisiaan. Koska me ollaan kirkko, meidän pitää mennä vastaan ja muita kirkkoja. Niin sen takia, että kun me ollaan seurakunta, meidän pitää puhua pahaa meidän pastorista. Eikö se kuulosta niin kuin suomalainen kirkko? Kun istut kahvilla ja rupeat puhumaan siitä, kun
ja kolme kuppia kahvia ja helvetti on irti. Ehkä se on näin vaan Tanskassa, ehkä ei Suomessa. Ehkä te olette niin hyviä täällä Suomessa, että ei tapahdu. Me ollaan ainut armeija maailmassa, joka ei tarvii, kun me tapamme omaan, me ei tarvii niitä vihollisia. Se pieni virhe, mitä teet, niin sä oot ulkona. Me ollaan unohdettu sen anteeksi antaminen voima. Me ollaan unohtanut sen, että rakkaus ottaa pois kaikki synnit. Me unohdettu, että hän on jo antanut meille anteeksi. Vaikka tehtiin syntyä. Silloin kun herätys menee läpi, niin se ensimmäinen, mitä näet tapahtuman, on se, että yhteinen henki. Ja anna minä autua teitä. Se ei ole. Se yhteinen henki raamattu opetuksista. Se on yhteishenki hengestä. Emme tahdo, että te kompromisoitte teidän uskosta. Emme sano, että sun pitäisi vaihtaa sen, mitä uskot. Mutta minä tahdon, että sä tiedät, missä sä olet tällä hetkellä. No tässä kaudessa nyt, kun me pitäisi olla vastaan toisemme. Jos me tahdotaan herätystä Eurooppaan, niin Eurooppa on mennyt jo kauan. Tanskassa oli saksalainen kansalikävi. Hän puhui meidän kansalle 5-6 vuotta sitten. Hän sanoi, että 2080 niin, Saksa on muslimilainen, on muslimikansa sen takia, kun siellä syntyi niin paljon lapsia. Kuuntelut. Mä kysyt, että Pastor Jens, onko niitä vastaan muslimia? Meillä on mitään ketään vastaan. Mutta minä en ole samaa mieltä sen uskonnon kanssa. Rakastan joka ihminen. Kuuntelet. Rakastan kaikki ihmiset. Mutta minä en ole samaa mieltä kuin niiden mielipidet. Ja olen täällä deklaroimassa teille, että Euroopasta ei tule muslimikansa. Että Euroopasta ei tule muslimikansa. Nähdään se isoin herätyksen koko historian aikana Suomessa, Euroopassa. Näin, miten se voitelu Jumala on koskaan tehnyt Euroopan yli. Se on aika, että me heräämme. Miksi me emme evangelisoisi Euroopassa? Sen takia, että me olemme tehneet kaikki voitelu, että me tapamme toisiamme. No, aika, että me lopetetaan leikkimään kirkkoa. Onkaan aika, että me lopetamme olla eri mieliä atakoimaan, hyökkäämään toisiaan. Meidän pitää olla yhteydessä, että me voidaan saada sen herätyksen. Jos pitää ymmärtää sen, että jos kukaan ei saarna, niin koko Suomen kansa menee helvettiin. Raamattu sanoo, että miten ne voi uskoa, että kukaan ei saarnaa. Ne on rakas ystävä. Aika sanoo kyllä herätykseen. Meidän pitää
autoida pois kaikki meidän omista tiedosta. Jos olet niin iloinen olemaan kritisoimassa kaikkea, niin kritisoroi sinä itseäsi sitten. Silloin sä lopetat heti. Mä ajattelen, että nyt te ruvette huutaa minulle. Mä ajattelen, nyt te teette, että jaa, mä tahdon herätystä. Minä olisin tehnyt niitä. Jos joku olisi saarenut minulle näin. Mä vähän joukkaan täällä vaan. En tiedä, että kustetaanko minut uudelleen. Saanko äsken? Jos olet vihainen minulle, minä en välitä. Minä olen se herätyskello sinulle. Minä olen se ärsyttävä herätyskello. Kukaan ei rakasta sitä herätyskelloa. Mutta pistä sen päälle joka päivä. Sä lyöt sitä joka päivä. Mutta pitä sen päälle seuraava aamu. Kyllä elän sillä, että sä olet vihainen. Mä oon täällä provoisoimassa, että heräämään, kun nukut. Miten se herätys virtaa? Miten ihanaa se ei kaunista onkaan, kun veljekset yhteinen sopuissa elämässä. Emme kaikki ole samassa kaikkeen. Sillä mä voin rakastaa sinua, vaikka sä näet kaiken toisella tavalla. Ei se siitä kysyä, kuka kenellä on oikea. Se on Jumala, joka tahtoo herätä Eurooppaa. Ja tahto, että herätys menee joka seurakunta ja joka kirkkoon kaikta. Ja aloitetaan olla yhdessä hengessä herätyksen lipun alla, koska Jumala tahto komennoida hänen siunansa. Hän tahto sanoa sen, että nyt siunaa. Että se siunaus, voitelu tulee päästä alas jalkoihin. Tiedät, että Jeesus on kirkon pää. Kuunteletko? Tahto sen voitelu, mikä hän piti. Tuli sinun koko Kristuksen kropan yli, ruumiksen yli. Ja ollaan yhteisessä rukouksessa. Ja että uskomme, että Suomi saa herätystä. Nähdään Suomen herätys tulen Suomen yli. Meillä on kaikki hänen voitelun. Se myös sen kolehtimen voitelu. Se ei ole vain oma voitelu, se koskee kaikki ympärillä. Sinullakin on myös voitelu. Se ei ole sama, mikä täällä sanotaan. Tämä voitelu on vahvempi kuin mun oma virta. Se tulee Kristuksen ruumiksen yli. Se ei voi virrata, jos me ollaan yhdessä. Tullaan yhteen henkeen.
Jokaisessa herätyksessä on herätyksen kantaja. Jokaisessa herätyksessä, minä rakas ystävä, siellä on naisia ja miehiä, joka on kantaja herätyksen. Joka paikka he menivät, ottivat mukaan sellainen herätyksen tuli. Ja kaikki jotka tuli hänen sen virtaan mukana, niin tulivat sijoituksi. Miten se helluntalais tunnettiin, tiedämme kaikki. Kaikki se historia Häkäm, joka on raamattokoulu. Se nuori poika Simo, mikä seisoi siellä rasismin puolella, iso Simo, hänen nimi on Simo. Hän sai pyhän hengen siellä rakennuksen ulkopuolella, koska mustat ihmiset ei saanut tulla sisään siihen rakennukseen, siinä raamattokouluun. Mutta häntä kastettiin pyhällä hengellä. Hän tuli Los Angelesiin. Ja oli jo liikettä rukouksessa. Ja siellä oli jo yhteishenkeä pitkien seurakunnan kanssa. Ja kun hän piti nämä Sunset Street-kokoukset, niin hän oli sellainen kuulunainen herätykseen. Siellä oli enemmän ja enemmän Sunset Streetin herätyksiä. Ja siellä aloittaa sen helluntai herätyksen. Kaikki aloitti Simon kanssa. Ja sitten otettiin vastaan monelta muilta. Barra from Norjasta. Hän meni Amerikkaan ottamaan vastaan tätä herätyksen tuulta. Hän tuli Skandinaaviaan. Ja hän otti vastaan sen virkansa kautta. Ja herätys alkoi. Voisi sanoa nimeä, mikä on antanut, mikä kantoi tämän herätyksen tuulin tässä Suomessa. Herätys on aina kannettu ihmisistä. Ne ihmiset eivät ole se herätys. We are only vessels of clay, dear Barra, so it's not the carrier we worship. Apuvelmeet. We worship the se on ne opettajat, mikä mitä me kunnioittamme, nostamme. We worship Jesus for the move of the Holy Spirit. Me ylistämme Jeesuksen sen pyhän hengen. Mutta et sä vois ottaa erikseen herätys ja niiden kantaja. Miksi mun pitää tietää sen? Kun herätys tulee kansaan, se tulee taivalta ja sitä kannetaan ihmisten kautta. Ongelmat meillä on täällä Pohjoismaissa, Suomessa, Ruotsissa, Tanskassa, Norjassa. Että on, että me mennään vastaan, että sen sitä kannattajan vastaan, puhutaan pahaa häiden selän takana. Ja me ollaan niin iloisia, kun ne ovat täällä. Ja sitten me ihmetellään, että missä on se herätys. Kuunteletko?
If we do not start to stand together, jos me ollaan yhdessä, niin se ei voi virrata kaikille Jeesus Kristuksen kropasta. Se virtaa alas, se tulee Jeesuksesta ja se virtaa kropan läpi. Ja se kroppa pitää olla Jumalan kauneudesta. Jos mä puhun parannusta herätyksestä. Abraham, Jacob. Let me get a woman. What was her name? Thank you. Catherine Kuhlman. Catherine Kuhlman. And many more. Ja monet muut. The healing revival shook that world. Parantuva, parantava herätys. Se jyräsi koko maailman. Hän oli yksi niistä. Hän on monta kantoivat tämän herätyksen. Jos minä puhun karismaisesta herätyksestä, sun pitää antaa anteeksi, mä osaan nimiä. Sun pitää antaa minun nimiä, kun en tiedä nimiä. En ole niin vanha. Mutta olen kuullut siitä, että on Bob Mumford. Tiedän sen. Sieltä oli pastori Colin Urquhart Englannista. Skandinavissa oli miehiä ja naisia, jotka mukavasti siinä karismaattisessa herätyksessä. Joka paikkaa, mitä ne meni, niin ne herätys tuli sen ylimmässä ne saarnassa. Ja sanotaan niissä uskoa, se herätys se elämän uskon sanasta. Uskon sana, se herätysliike. Sun pitää antaa minun nimiä. You sano say minä. Kenneth Hagin. Kenneth Hagin. You have to say Kenneth Copeland. Kenneth Copeland. You have to say Joyce Meyer. Joyce Meyer. Joyce Meyer. Many others. Monet muut. What was that revival? Mikä oli se herätys? That revival was a revival carried by human beings. Ja se oli herätys, mikä kannettiin. Ihmis. Astioissa. Rakas ystävät, olen täällä kertomassa teille, että Jumala on irtautumassa ison herätys koko Suomessa. Että hän on irtautumassa sen ison herätys, mitä Suomi on koskaan nähnyt. Ja näet, että naiset ja ihmiset, miehet, jotka nousuu Jeesuksen, Kristuksen kautta. Oletko valmis ottamaan vastaan sinun oma? Tai tapatko niitä, kun he rupeavat saarnaamaan? Se ei ole paholainen, mikä tappaa herätyksen. Se ei ole paholainen, mikä tappaa herätystä. Se on seurakunta, joka tappaa sen. Mä toivon, että mä saan teidät ajattelemaan. Kun mä päätin, että minä olen semmoinen suosittu tänään. Mä en ole päättänyt, että minä kerron teille totuuden. Jumala on jyristänyt Aasian. Joka kuukausi miljoona kiinalaisia tulee pelastettu joka kuukausi.
Yksi miljoona kiinalaisia tulee pelastuksi Afrikassa. Ja Afrikassa herätys on mennyt koko kontinentin yli. Ja miljoonia afrikalaisia ovat pelastettu. Ja Etelä-Amerikassa koko kontinentti on ylös alas, kun se herätys on tullut sen. Hän testasi, että pystyykö herätyksen tuli kestää Aasian, ja hän sanoi, että hyväksytty. Se toimi. Hän testasi sitä Afrikasta, ja sanoi, että onnistunut, hyväksytty. Ja hän testannut herätyksen Etelä-Amerikasta, hän sanoi, että se toimi. Nyt hän on Eurooppa enää. Mitä Aasiassa, Afrikassa ja Etelä-Amerikassa. Se tulee tapahtumaan Suomessa. Jumala valtelee koko hänen pyhän henkeen. Hän tulee järjestyttämään koko. Jos me lopetamme olla vastaan niitä, jos ollaan yhdessä, tullaan yhteen rukouksen hengen alla. Sitten me otetaan vastaan, että me voidaan rohkeutta virrata yhdessä hengessä. Että me näemme suomalaisia naisia ja miehiä, jotka tulevat pyhän hengellä voideltua. Mä en tiedä, mitä sinä ajattelet, mutta se on liian myöhäistä sanoa, että ei ole herätystä. Olet 2,5 vuotta liian myöhäistä, että ei ole mitään herätystä. En ole koskaan nähnyt niin nälkäisiä niin kuin Euroopassa, niin kuin näin nyt. Ja vaikka niin kuin on herätys on ihana liike Jumalasta, mutta se metki herätykset on se nälkä meidän sydämessä. Että me kaikki ollaan niin desperaatteja, että me tahdotaan. Me tehdään, mitä Peetus sanoi. Kun Johanneksen kastajan päivästä tähän päivään. Me otetaan koko sen kuningan valtan väkivallalla. Otetaan Jumalan valtakunta voimalla. Mitä se tarkoittaa? Että se responssi sinun sidasta on yhtä vahva niin kuin se, mikä vastakyky, mikä nyt afrikalaisilla on. Se on sama responssi, mikä Etelä-Amerikassa on. Jos me tahdotaan herätystä, meidän pitää olla yhteydessä. Olla yksi. Ja me pitää olla yhdessä hengessä. Ei yhteisen henkeä mielipiteistä. Mitä voitat? Kun voitat teologinen keskustelu, mutta menetät ystävän. Mitä voitat siinä? Minä olen oikeassa ja sinä olet väärässä. Ainut mitä sinulla on, on vihollainen. Ainut mitä teit, pisti sen muuri seurakuntan väliin. Meidän pitää ottaa ne muurit alas. Pitää kävellä rakkaudessa.
Our enemy is not our brothers and sisters. Meidän viholaisia ei ole meidän sisaret ja veljet. The devil is trying to take Europe to hell. Paholainen yrittää ottaa Euroopan helvettiin. Meidän pitää nähdä, kuka on meidän vihollainen on. Miksi meidän ollaan vastaan toisiamme, kun meillä on toisiaan vihollaisia? Herää Suomi! Herää Suomi! Mä sanon, herää Suomi! Mä en ole samaa mieltä niin kuin baptistit. Mitä sitten? Minä olen naimisissa ruotsalaisen nainen kanssa. En ole samaa mieltä hänen kanssa kaikesta. Varsinaiset, kun Ruotsi ja Suomi, Ruotsi ja Tanska pelaa jalkapalloa, en mä silloin samaa mieltä niin kuin minun vaimo. It doesn't mean that I will divorce her because she has another opinion. Mut enhän mä eroa hänestä, kun hän on toisenlainen mielipide. Mä rakastan häntä enemmän kuin voisit uskoakaan. Rakastan häntä niin paljon. Se on mielenkiintoista, hänellä on toinenlainen mielipide. Se on ihanaa. So what do I mean by hammering my wife down to the ground by my abuse? Mikä on apua siitä, kun että mä lyön alas mun vaimoa mun omilla mielipidellä? Mä saan hänen sydämen murtumaan ja hän rupeaa itkemään. Mitä mä voitan sillä? Mutta minä olin oikeassa. Lukeeko tämä idiootti mun selän takana? Mun pitää elää hänen kanssa huomenna. Mun pitää elää hänen kanssa huomenna. Hänellä on oma viesti tänään. Mikä on mun pointti? Älä ole niin egoistinen. Itsepäinen. Alkaa kävelemään rakkaudessa. Rakkaudella. Raamattu sanoo, että usko tulee rakkauden kanssa kävelemään. Ollaan se ensimmäinen kaupunki Pietarsaarista, missä herätys alkoi. Koska me oltiin yhteishengessä voittamassa henkeä. Me oltiin yhteensä, että me nähdään, että miten pyhä henki tulee kaikkien yli. Mä kerron nämä seuraavat 5 minuuttia, miten saa sen irti. Apostolien teos. Siellä oli valtava tuuli. Ja tuli istui kaikkien. Tulen kieli tuli istumaan. Kaikki täyttivät pyhällä henkellä. Ja Piitro tuli esille ja rupesi kertomaan. Että herätys tuli Jerusalemiin. Mahtava virtaus. Raamattu sanoo. Yhtäkkiä. Minä profesoin Suomen yli tänään. Että yhtäkkiä, jota tulee käynti Suomen, että kaikki jotkut teet on niin shokissa. Että Jumala tulee irtautumaan semmoinen myrsky. Hän tulee antamaan irti tulen kieliä. Me ollaan niin juomuksissa,
että me ollaan täynnä pyhällä hengellä, että me tunnetetaan toiselle, että me ollaan niin juomuksista pyhällä hengellä. Mä tykkäsen siitä. Ja kun katson sinua, mä näen, että sinä tarvitset sen. Kutsutaan tätä tanskalaiset huumoriksi. Anteeksi, tanskalaiset huumorista. Tämä kertoo jotain hauskaa oman vuoksi. Minunkin pitää tätä saarna oli hauska. Joten herätys. Että se herätys alkoi silloin, kun oli helluntaispäivänä. Saamme näyttää sinulle jotain mahtavaa. Tiedätkö, että silloin se seuraus. I'm not sure he was on his way to Damascus. I think Philip went to Samaria. And he is Philip in Samaria. And he was preaching Christ. Ja hän saarnas Kristuksesta. Let me find it here. Täältä. In chapter 8, thank you. Samariaan. Hän on valtava evankelistinen vuodatus. Oli ihmeitä ja... Nyt mä ymmärrän, että miksi amerikkalainen presidentti sanoi, että auta minua Jumala. Sen herätyksen ja ihmeessä ihmeitä tapahtui. Se näyttää teille mahtavaa. Filippos oli evankelistana. Hän saarnasi Kristuksia paranolla voimalla. Kun apostolit kuulevat, että kun Jeremias olivat apostolit kuulevat samarialaiset ottaneet vastaan Jumalan sanan, he lähettivät Pietarin ja Johanneksen heidän luokseen. Ja
Perit uutuvat nämä rukoilevat Samarian uskoven puolesta ja saivat pyhän hengen. Henki näytti, että ei ollut vielä laskenut kenenkään heistä. Heidät oli ainoastaan kastettu Herra Jeesuksen nimeen. Kuunkelkaa tarkasti. Että pyhä henki tulee on herätys alkaa. Oli evankeliumi, joka oli semmoinen kampanja, ja tuhansia tuli pelastui, mutta sen pyhä henki ei ole vielä laskenut. Tarvitsi se kastettu. Ja kun ne uskovat, että nyt tulee ne tuulen kieliä tulisi niiden päälle. Anna sinulle shokki. Täällä sanotaan just, koska kuinka sen herätyksen tuli käytön. 17. Pietari ja Johannes panivat kätensä heidän päällään ja he saivat pyhän hengen. Hallo. Mikä se oli? How in the whole world could the outpouring of the Holy Spirit be given by laying hands? Miten koko maailmassa oli mahdollista, että antamaan pyhän henkeä käden kosketulla? Eikö pitänyt olla joku sellainen myrsky? Eikö pitänyt olla liekkien, tulen liekkiä päälle? Eikö koko maailmassa pitänyt järjestää? Ei mitään näistä tapahtunut. Mutta kaikki olivat täynnä pyhän henkeä. Kun Petrus ja Johannes pistivät kädet niiden päälle. Ehkä sä et tiedä mitään herätyksestä. Jos meillä on sellainen glamourien kuva, että mitä on. Siis se ollaan ihan näin kuin jos oli seuraavassa vuodessa. Mutta et voi sanoa minulle, että tämä ei ole mitään. Et voi sanoa minulle, että he eivät saaneet pyhän henkeä. He saivat pyhän hengen. Ehkä paljon kuin nyt, mitä sanoin sen Jerusalemissa. Me sanoivat, että sen kyllä joku laittoi kädet niiden päälle. Halo. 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 Ehkä me ollaan odotettu jotain, joka on jo täällä. Mutta mä en tiedä mitään irtautua sitä. Että me voidaan irrottaa, se ei ole täällä. Ja me istutaan tähän alas tämän johtokunnan odottavien klubin johtokunnassa. Jotain on siellä ilmassa. Ja se tapahtuu pian. Mä tunnen sen. Nyt se on todella lähellä. Jotain on käynnissä. Joo, nytten pian se tapahtuu. Kuinka kauan mitä jatkua näin? Kuinka kauan pitää jatkaa näin? Pietari ja Johannes ei sanoo, että pian, ihan tosi todella pian. Emme lauloi, että se pieni valo, mikä on ollut. He panivat kädet niiden päälle. Ja pyhän henki laski niiden yli. Kun he pistivät kädensä päälle. Anteeksi, jos mä pilan sen glamourinen kuva siitä herätyksen, mikä sinulle ehkä on. Anteeksi, jos teen niin. Ehkä semmoisen Hollywood-kuva siitä. Se tuuli tulee. Ja tuuli tuli. Järjestys. Ja sitten he saivat sen, kun joku vaan pisti kädensä niiden päälle. Eihän se voi olla mikään sääntö.
Katsotaan, miten sen Efasussa sen herätys alkoi. Revival recorded in the book of Acts. Efesus har en största väckelse. Efesus on toinen isoin herätys. Se ison oli Jerusalemissa. Se seuraava isoin on Efesuksen herätys. Kun Pyhänkin laskeutuun Efesuksiin. Olisiko valmis Pietarsaaren herätykseen? Olisiko valmis Suomen herätykseen? Tässä tulee olla palaa tässä Suomessa. Herätyksen tuuli tulemaan, tuuli tulee kääntämään Suomi ylös alas. Nyt mä annan sinulle shokki, miten saa sen irti. Miten se irti Samariassa? He panivat kädet meidän päälle. Miksi me? Ja sen totean, että me laitetaan tyhjiä käsiä tyhjiin päihin. Siksi ei mikään irtautuutu. Hän näkee kristityt. Ja kysyy niiltä, miten ne on kastettu. Ne oli 12 miestä. 12 ihmistä. Meitä kastettiin Johanneksen kastajan kautta. Ja hän puhui kastetun uskosta. Meitä kastettiin Herra Jeesuksen nimessä. Ja siksi hän kysyi heiltä. Then he said, "Did you receive the Holy Spirit when you believed?" Ottitte vastaan Pyhän Hengen, kun tulitte uskoon. En mä kuultukaan Pyhästä Hengestä. Se on ollut tanskalainen kirkko. On niin monta seurakuntaa, on niin kuin tämä. Kysyykö, että saitteko Pyhän Hengen, kun tulitte uskoon? Emme ole kuulleetkaan missä Pyhästä Hengestä. Tämä on liian shokki, iso shokki minulle. Tämä oli 20 vuotta myöhemmin, kun Pyhä Henki virtas Jerusalemissa. Miten ne voi ignoroida sen tiennykkäisestä herätyksestä? Miten tämmöinen valtava herätys ei vielä tiennytkään, että on jotain tapahtunut Pyhässä Hengessä? Se voisi olla Suomessa. Kuuntele minua nyt. Se on aivan shokki. Kun Pyhä Henki laski, oli niin kuin valtava myrsky. Tuon siellä pelastui. Ja nyt täällä Efesoksessa ei kuultukaan siitä. Niin mä mietin, miten kaikki nämä saarnaajat saarnas niille siellä 20 vuotta myöhemmin. You know, today the modern day church,
moderni seurakunnassa me ei sanota, me ei puhuta rististä eikä Jeesuksen verestä, eikä että meidän pitää kääntyä. Nyt tullaan management-teoriat ja miten voit auttaa sun appiukon, appiäidin vihaan. Vai että miten kaksi askelta, miten muutit ihmisenä. Mutta missä on ne saarnaavat rististä? Missä ovat ne pastori, mikä saarnaavat siitä vanhasta viestistä, rististä ja ylösnousemista? Ja missä ne saanaavat Jeesuksen pelastavan verestä? Missä he ovat, mikä puhuvat, saanaavat siitä pyhän hengen vuodatuksesta? Teiltä on paljon helluntaikirkkoja Tanskassa. Miten lopetettiin puhumaan kielissä yleisesti, kun se voisi viedä pois ihmisiä seurakunnasta. Mutta ei voi sanoa, että pyhä henki, jos olet sanonut siinä Jerusalemissa, että et saa puhua kielillä, ne voisi pelästyä siitä siellä Jerusalemissa. Nyt me katsomme, että miten saada sen herätyksen. Oletko valmis? He eivät ole kuulleet siitä pyhästä hengestä. Mutta heitä kastettiin pyhällä hengellä. Kastettiin Jeesuksen nimessä. Ja 6. Ja kun Paavali pani kätensä heidän päälleen. Ja kuin Paavali pani kätensä heidän päälleen. Pyhä henki tuli heihin ja he puhuivat kielillä ja protisoivat. Mun pitää tanssia vähän täällä. Mä rakastan tätä. Do you know that revival broke out in Ephesus in such a manner? Tiesitkö, että herätys alkoi tällä tavalla Efesoksessa? Ja kaikki Aasiassa kuuli tästä, ja ihmeitä tapahtui siinä. Ottivat paloja, vaatepaloja Paulista ja laittoi sairaiden päälle. Ja demonit karkasivat ja ihmiset paransivat. Ja kaikki ihmiset Aasiasta, provinssi Aasiasta kuuli tästä sanasta. Miten se Efesoissa herätys alkoi? Samalla tavalla kuin se tapahtui Samariassa. Samalla vuodatuksella kuin Samarissa, kun Petrus ja panivat kädet Samariassa. Miten se pyhän hengen tuli Efesoksiin? Vuodatus tuli. Miten se tuli? He panevat kätensä heidän päälle. Hello. Ei pitäisi olla joku semmoinen valtava myrskyn ääni. Ei pitäisi tulla tulen kieliä. Eikö koko paikka pitäisi täristä? Minun rakas ystävä, minä uskon herätyksen.
Minä uskon, että herätyksestä me näemme kaikki nämä manifestaatiot. Me nähdään tuulta, me nähdään tulee ja me nähdään kaikki nämä, mutta muistakaa, mutta apostolien teoksesta, mutta he ei odottanut mitään myrskyä eikä mitään tuulta, mutta irtautuu sitä herätystä ja käden päältä panoa. He panivat kädet ihmisten päälle. Ehkä me ei tiedä, että mitä me sitä erityisesti synnytetään. Ja me odotetaan, ehkä me odotetaan ja odotetaan ja odotetaan. Ehkä se ei tapahdu, me uskomme, että se ei tapahdu meidän aikanaan. Herätys pitää saada irti. Se pitää irtautua tuossa. Se pitää syntyä. Did you come here by a car? Tuliko tänne autolla? Do you have the keys to your car? Onko sinulla avaimet sun autoon? Saanko nähdä niitä? Onko jollakin autoavaimet mukana? Thank you. Kiitos. That's a good German car. Se on hyvä saksalainen auto. Can I ask you, saanko kysyä sinulta? Are you the owner of the car? Oletko omistaja autosta? Sinun miehen kanssa, kyllä. It is signed in your name. Onko se kirjoitettu sun nimessä? Sinun nimessä. The car is yours. Että se auto on sinun. Is it what car is? Mikä auto se on? Lukuja. Opeli. Volkswagen Lukuja. Volkswagen. Okay. So do we all agree that the car Lupo up here belongs to our sister? Me ollaan kaikki samaa mieltä, että tämä auto kuuluu meidän siskolle. Kuuluu Kialle. Kuuluu Kialle. So Kia, the Lupo is yours. So Kia, Lupo on the name. Now you have a problem, Kia. Missä on ongelma, Kia? You own omistat the Lupo. But you have given me authority over it now. Mutta antoit auktoriteetin minulle. I am not the owner. En ole omistaja. Mutta minulla on se avain nyt. So you will pay the bill. Sinä maksat sen lasku. But I enjoy the car. Mutta minä nyt pidän iloa tästä autosta. Jesus says. Jeesus sanoo. I give you the key of the kingdom. Minä antaa sinulle taivan avain sinulle. Mitä kaikki, mitä sä irtaudut maailmalla. Kaikki katoaa taivassa. Miten herätys irtautuu? Minä odotan taivasta. Sinä kuolet odottamista. Jos sinä odotat, ei mitään tapahdu. Koska Jeesuksella ei ole se avain enää. Hänellä on kaikki voima taivalla ja maalla. Mutta hän sanoi, minä annan taivaan avaimet. Kun koskaan me kirkossa menetämme maailmalla, me menetämme taivasta. Miksi odotat taivasta? Kun taivas odottaa sinua. Jumala sanoo Jeesukselle,
Eikö ne ymmärrä sun viestiä? Eikö ne on lukenut sun sanoa? Minä sanoin niille. Mä sanoin niille, että sä oot antanut heille avaimen. Niin paljon kuin Kia rakastaa autoaan. Hän voi sitä nauttia siitä ennen kuin hänellä on avain. Jos tahdot ajaa ympäri autollasi, niin mun pitää auttaa sinua. Miksi te odotatte Jumalaa? Kun Jumala on antanut sinulle voimaa ja auktoriteetti, että voit irtautua taivaan valtakunta. Saanko lukea se provosoiva viesti Raamatussa? Taanko ottaa vastaan shokin? Jos sillä on pacemaker, niin pistä se vähän hiljemmalle. Mutta jos sulla on jotain shokki koko kropassa, mikä voi saada shokki, niin on varovainen. On varma, että se ei tapahdu. Minä luen jotain Raamattu kohtaan teille. Rooman kirja 1. Ja se on meidän rakas ystävä Pauli. Hän sanoo näin. Rooman 1. Minä kaipaan nähdäkseen sinua. Että mä saisin se henkinen lahja. Että saatte voimaa. Mitä hän just sanoi? What did Paul say? Basalpaulus. The English Bible says it very strong. The English Bible says it very spirit. I am longing to see you. Kaipaan päästä tapaamaan teitä, jota voisin antaa teille jonkin henkisen lahjan ja näin vahvistaa teitä. Että voisin viedä yli. Tiesitkö, että voitella voidaan viedä yli? Voitella voidaan viedä toisille. Miten he saivat sen pyhä hengen virtaus? Johannes ja Petrus, he vievät yli sen voitelun. Miten me nähdään sen herätyksen? Kun he koskivat kädellä, niin he vievät sen voitelun yli. Minä kaipaan päästä tapaamaan teitä, jotta minä. Miksi hän sanoo minä? Eikö hän pitäisi sanoa Jumala? Miten tämä ihminen voi sanoa, että minä kaipaan päästä tapaamaan teitä, jota voisin antaa teille? Että minä voisin tulla sinulle, antaa sinulle. Tanskassa on se, jos Saana ja Tanskassa voisi sanoa Kristi kroppa Tanskassa. Kantti helluntai kirkossa Tanskassa tai baptistikirkossa. Tämä metodistikirkko. Minä, Jaskenfeld, minä kaipaan nähdä teitä, että minä, että saisin viedä teille. Se on jotain spirituaalisia lahjoja. Ne pistäisi minun ristille ylös alas. Sinä et kuulisi mitään Jens Garnefieldta sen jälkeen. Mun ministeri olisi loppu. Jos minä sanon, että minä kaipaan nähdä teitä. Että minä voin
voisin antaa teille jotain henkilöistä lahjaa. Kuuntelekaa varovasti. Jossa teitä voisi olla vahvasta teitä. Kristi kroppa Skandinaviassa ei ole etabloita, ei ole paikka. Because we cannot receive the carriers of revival. Koska me voidaan ottaa vastaan herätyksen kannattajia, että me otetaan vaan vastaan suoraan Jumalalta. Minulla on voitelu itse. Jos Jumala antaa sen minulle, niin otan sen vastaan itse. Jos näin on totta, niin miksi sinulla ei ole herätys? Tuu tänne edelleen, että ottaa mikkiä ja pidä herätystä. Ja anna minun, että istu alas ja katso sen herätyksen tuli sinun mieltä. Kuka tahtoo minun mikrofoni? Minä olen valmis. On tosi hiljasta. Yritän provosoida teitä. Paulus ei ollut ylpeä. Hän tiesi, että hän on astia savesta tehty. Minä olen vain savea. Mutta sisimmässäni minä kannan ihana henki. Minä en enää elä, mutta se on Kristus, mikä elää minun sisälläsi. Jos et usko, että silloin on herätys sisälläsi, niin et voit antaa sitä kenen mulle. Paavali ja Johannes, katsokaa meitä, sitä mitä meillä on, sitä mitä meillä on, sitä mitä meillä on, me annamme teille. Se on sama asia, mikä Paavali sanoo. Hän tiesi, että hän on kantaja herätyksen tuliista. Ja hän tantoi antaa enemmän, kaipa sitä, että hän voi antaa eteensä Jumalan viestiä. Että voit irtautua, mitä Jumala on antanut minulle. Mutta Skandinaviassa me ei voi ottaa vastaan sitä jostakin ihmisestä. Ehkä me voitaisiin ottaa sen Benihimistä vastaan. Tämä on Bill Johnsonista. Mutta ei joku normaali henkilö sieltä Suomesta. Ei. Ennen me oltiin sinne, mikä oli, hän oli valinnut, mutta nyt me ollaan ne, mikä on jäätyneitä. Meillä ei ole härjätystä. Mutta jos te vastaat tätä sun suomalaisista veljestä ja siskoista, niin et voi astaa vastaan sitä herätystä. On aika, että me annamme Jumalalle kaiken. Me emme palvele ihmisiä. Me ylistämme ainoastaan Jeesusta. Mutta ylistämme toisia sillä tavalla, että me voidaan saada se virtaus Pyhällä Hengellä. Oletko valmis shokkiin numero 2? Jotkut teistä on tosi hiljaisia. Mun pitää tulla tänne alempas ja kertoa sinut täältä. Open your Bible and go to Romans chapter 15. Rooman kirjan 15. Paul says in verse 29. Paulus sanoo verse 29. 29. Are you ready to get shock number 2? Onko valmis shokki numero 2? Please remind yourself, we are not talking about encounter.
Nyt me ei puhuta Jens Garnfeldtä, me puhutaan Pauluksesta. Älä ole vihainen minulle, vaan ole vihainen Paavalille. Minä vain luen Paavalista. Älä ole vihainen minulle, ole vihainen Paavalille. Nyt me luetaan Paavalista uudelleen. Hän sanoo 89. Tiedän, että tullessani luoksenne tuo mukanaani Kristuksen täyden siunoksen. Odota hetki. Se on liian paljon. Mitä Paulus voi sanoa, Paavali sanoo näin? Että hänellä on Kristuksen täyden siunaksen. Eikö se ole vain Jeesus, millä on se täyden siunaksen? Miten Paulus voi sanoa näin? Paulus sanoo näin, että tiedän, että tullessani luoksenne tuon mukani Kristuksen täyden siunaksen. Täyden siunaksen Kristuksen. Tanskassa se on myös ylpeys. En ole koskaan kuullut, että tanskalainen pastori sanoisi näin. Kirjoittaa kirje minulle. Näin tulee mieleen teidän kirkkoon. Kun tulen teidän kirkkoon, niin annan Kristuksen täyden siunaksen. Se ei ole tanskalaista. Miksi Paavali saarnaa näin, kun hän tiesi salauksen? Että kaikki ensimmäiset kristityt tiesivät, että herätys irtautuu, kun panee kädet päälle. Samarassa saarnatti, että filippolaiset, että apostolit pistivät käset päälle ja pyhän henki laski. Efesosta irtaututtiin pyhän henki, kun pantiin kädet päälle. Kun hän puhui Timotille, Timoteus, elätä sitä lahjaa, mitä olet saanut. Kun panin käytet sinne käynnille, kun vanhimmat pistivät kädet teidän päälle, sen pyhän henken lahja voi saada, kun kädet panon päälle. Hengen lahja voi saada, kun käden joku panee kädet sinun päälle. Se pyhä henki. Mitä tapahtuu, kun pannaan kädet päälle? Irtaututtu pyhän hengen virta. Ja joka lahja, joka Jumala tahto antaa silloin, on se, mikä irtautuu, kun kosketat. Miksei et ottaa sitä vastaan? Se on ainoastaan sen takia, että jos et usko itseesi. Jos olet kritisoinut minä 3 viikkoa ennen kuin minä tulin, niin silloin sä et voi ottaa vastaan, mitä mä panen kädet sinun päälle. Sen voitelun, mikä kun sinä et siunaa, ei voi ottaa voi vastaan. Jos kritisoinut pastori, hän ei voi antaa sinulle mitään sunnuntai-aamulla. Me tapamme herätystä itse meidän kielien syntien takia. Suljetaan silmät hetken, jos olet täällä. Ja olet tiedä sydämessä, tahdot, että Jeesus antaa sinun anteeksi sydämessä. En tahdo, että nostat kättä,
En tahdo, että tuu tänne ylös. Minä tahdon, että pysyt paikalla. Älä näytä naapurilla mitään reaktioa. Se ei ole mitään sun ja pastorin välillä saaneekaan, mutta se on sinun ja Jumalan välillä. Jos sä tiedät sydämessäsi, että sinulla synti, että olet puhunut vääriä asioita Jumalan seurakunnasta, tai olet puhunut huonoa juttuja sun siskosta vielä, tai pastorissa, tai saarnaista, pyydä Jumalalta anteeksi. Ja sinun pitää olla samaa mieltä pastorin kanssa kuin muuta. Ja sinun pitää olla samaa mieltä hänen kanssa, mutta älä tee syntiä. Älä tee syntiä. Jos olet sanonut asioita, mitä ei ole hyvää pyhälle hengelle, pyydä häneltä anteeksi, että voit ottaa vastaan. Jumala, Isä, tulemme sinun eteen juuri nyt. Kiitos anteeksi meille, Jeesus. Isä, puhdista meidän Jeesuksen verellä. Puhdista meitä nyt verellä. Kiitos, että nyt antaisi meille anteeksi. Auta meitä, Pyhä Henki, että voidaan toimia rakkaudella. Täytä meidän sinun hengellä. Anna herätyksen tuli alkaa meidän sydämestä. Anna Kristuksen kroppa ruumis Suomessa olla yksi. Herätyksen tulen alla. Nyt tärisee, nähdä Suomen täriseellä evolution kautta. Anna se Suomen paikka olla synnytys Suomen. Anna tämän kansa olla paikka, missä herätys alkaa. Anna Suomessa tuhansia, laittaa koko Pohjoismaa, Skandinavia ylös alas. Pistä Kristuksen ruumis Suomessa palaamaan, kun me ollaan yhdessä rakkaudesta. Ja sinä komennoisi siunaksesi. Aloita komenna siunasta Suomen Kristikopin ruumiksen yli. Ja anta meille rohkeutta, että me voidaan irtautua, mitä on antanut meille. Opeta meille, että mitä voidaan virrata ja irtautua herätystä. Avaa taivaan ovet ja antaa herätyksen tuli. Jos jotain, jos ei ole hyväksi Pyhälle Hengelle, jos on jotain, mitä ei voi sen piilotettu, mikä ei voi seistä sinun edessä. Minä pyydän sinua, Pyhä Henki, että Jumala, että kosketat heidän sydäntä, että he voivat tehdä parannusta ja kääntyä tulla silloin takaisin sinulle, että he voivat ottaa herätyksen tuli vastaan. Pyhä Henki. Pyhätä sinun kirkkoa. Pyhä meidän kieli. Me voidaan puhua siunaukseen eikä paha. Pyhä Henki. Herätä kirkko uudelleen. Herätä minua uudelleen. Pyhä Henki.
pistä minut tuleen uudelleen. Pyhä Henki, minä tarvitsen sinua pahasti. Minä voin jatkaa eilistä tapahtumaa. Minä tarvitsen uutta öljyä taivalta. Herätä minua uudelleen. Anna miehiä ja naisia tässä talossa tänään. Olla kantaja sinun herätyksistä. Isä, auta niitä, että ne voi ravistaa Suomea. Virtaa sinun henki uudelleen. Pistä Suomi palamaan. Pyhä Henki. Tule, Pyhä Henki. Pistä Suomi palaamaan. Ja Pyhä Henki. Me ylistämme sinua, Jeesus. Me ylistämme sinua, Jeesus. Että Jumalan herätyksen tuli ylös. Nosta ylös kaikki. Jumala, me ylistämme sinun valtavaa. Nyt mä kysyn sinulta. Luoda sinun henkeä tuoreita uudelleen. Anna herätyksen henkeä koskettaa kaikki. Pyhä Henki. Me tunnistamme sinun läheisyyttä. Me otetaan vastaan kaikki, mitä annat meille. Pistä meidät palaamaan.